morjes. Se on juhannus ja lähdössä tuossa jonkun jämpästä makkaranpaistoon tuonne kavereiden kanssa. Perinne, mikä meillä on ollut tuossa, eikö ole varmaan 20 vuoden ajan. Ollaan oltu juhannuksena aina sydänystävien kanssa ja muitakin tuttuja sinne on nyt silleen ruvennut tulemaan. Niin tämmöinen kiva juhannusperinne ja se jatkukoon. Että näin. Että laitetaan se tuohon vierelle. Tuommoisia kivoja juttuja, että mitä on tässä lähiaikkona tullut. No siinä toi Jorosten lehti, sieltä minä nyt kyllä löytänyt. Oli sille vähän hirveä kirku kävi, eli jo tuossa äkkiä kirjastossa katsoa, että missä niitä kuvia on tässä. Niin ihan hyvä juttu, kumminkin mainostusta ja tämmöistä tarvittaan, kun taiteilijaa ei vielä tunneta täällä, mutta kaikki tämmöiset niin tuopi työtäni ja tämmöistä niin ihmisille tunnetuksi. Että kiitos vaan Uutisjooselle ja Iisalmen paikallislehelle. Mut hei, lyhyvästä virsi kaunis tällä kertaa ja tämän biisin pienen biisin myötä niin haluan toivottaa sulle oikein hyvää ja rauhallista juhannusta ja pysytään pinnalla ja tällä ja jatketaan sitten näitä videoiden tekkoja tämmöistä ja sitten tässä juhannuksen jälkeen. Mä menen sunnuntaina gospel-keikalle taas tuonne Kuopion Lääninpankilla, että näissä merkissä taas siellä, että gospel soi ja oikein niin kuin sanotaan meidän kristittyjen piirissä, että siunattua juhannusta. Näin. Mä taimi olen sun tarhassas, varten taivasta luotu sun armolliseen huomaa, jo syntymästäni armoinen sun henkes voimalla viehää ja tieni johdata taivaaseen iäisenen.